miten me tänään tehdään? Tänään on sellainen tilanne, että meillähän oli ideoita. Ideoita oli. Joo, ja oli tyrmääjä. Tuottajan uusi titteli on tyrmääjä. Tyrmääjä, joo. Tää on sitten ihan... Tällä me käymme hakemaan yksi postipaketti. Matkahuoltopaketti. Joo, mä en tiedä yhtään mitä siellä on. Niin siis me käymme hakemaan myös matkahuoltopaketti. Meillä haetaan kaksi pakettia. Joo, mitä siellä matkahuollossa? BBC lähettämä... BBC? Chili BBC. Aa. Siellä on jotain tulista. Okei. Ja Henrihän missä se sun on? Anteeksi. Anteeksi, sano sä vaan ensin. Missä se on se paketti? Mä en, olisiko se tuolla kylätähässä? Mulla on Kirkonkylässä ainakin paketti. Olisi hyvä, jos se olisi sama. Niin, menisi yksil sähköön. Sun autollahan myö mennään. Kuvattiinko me se kohta, kun Henri sanoi tossa, että tää on kaikkien aikojen paras video nyt? Sano. Sanoksi se? Sanoksi se video? Ei. No. No, kyllä niin, se Henri kyllä lupaili, että tämä tulee kaikkien aikojen paras video. Tai pysykää kanavalla, kohta tapahtuu. Mm. Katkon jälkeen lähetään. Kuka menee? Lähetäänkö? Lähetään. Katkon. Ethän sä ryypännyt? En mä oon ryypännyt. Mä oon siis mökillä muutamia oluita ottanut, niin. Mutta ei sitä nyt ryypännyt. Ei, sehän kuuluu. Niin. Nyt se mä oon sammunut. En oo sammunut. Ja sitä vartenhan mökki ostetaan, että sinne mennään, siellä lämmitetään sauna ja juo olut. Niin. Olutta. Niin. Vos hei, katoppas, mitä paketteja Henri täällä on tehnyt? Varmaan surkein kätkö ikinä. On kyllä. Jättänyt tänne kameroiden nähtäviin. Tää on just sitä, että nyt kun jos tänne ratsia tehdään, niin tästähän ne vittu kävelee ohi. Niin, varmaan kävelee. Yes. Ei tää on mokkamassa, tää on metos. Kenen tää on? Jesse toista. Myysköhän Jessetä? No ei, se on nyt mun. Okei. Okay. Miten se varmistaa? No siis vittu, mä juon niin paljon kahvia, että tässä pystyy pitämään toisen pannun tässä näin ja... Älä nyt aina, jos oot hävittämässä, joo, niin sille on vastaanotto. No mä... Vittu tuolta hupparilla raastaa sitä mikkiä vasten. No, älä nyt vittu, kun mä otan sen poistaa. Voinko mä nytte kertoa sen jutun? Minkä jutun? Siitä mun jokkishommasta. Kerro vaan jokkishommasta. Mistäs jokkishommasta? Tää ei oo käynyt vähän aikaa. Rakkaat ystävät ja katsojat siellä toisella puolella. Se ei oo käynyt vähän aikaa. Ei oo. Henrillä on nyt sellainen haave, että Henri toteuttaa sellaisen isomman jokkisprojektin, missä rakennetaan huippujokkisauto. Jos te siellä on joku, joka haluaa lähteä yhteistyöhön siihen projektiin mukaan, mikä tarkoittaa siis rahaa. Tai jotain osia, niin ottakaa yhteyttä. Tuottaja tekee kaikkeensa, että ne firmat näkyy hyvin siinä videolla. Tehdään ainakin kaksi videota ja pidetään koko, niin kun, todennäköisesti ensi kauden, niin sitten autoissa on tarrat ynnä muuta. Mutta nämä kaksi videota nyt on se pääaihe siinä, mistä voidaan luvata se 100 000 näyttökertaa. Eli tää nyt ei ole mikään. No kyllä, että kahdesta videosta tulee 100 000 näyttöä. Kyllä aivan 100-prosenttisella varmuudella. Katsotaan sit ite vaikka nyt. Eli tää ei ole mikään... Yleensä sponsori tällaista juttuja, niin se on vähän rahan kerjäämistä, niin kuin tääkin nyt on. Mutta... Mä olen se ylös polvilta. Joo. Niin, mutta tässä pystytään ihan oikeasti tarjoamaan sille firmalle jotain vastineeksi. Käydään katsoa se auto. Mähän tuun ajamaan sitten jonkun luokan sillä autolla. Ja tosiaan tehdään ainakin kaksi videota siitä auton valmistelusta ja itse kisasta tehdään videota. Varmasti tullaan kiittämään kaikkia yhteistyökumppaneita sellain oikeasti kunnolla. Ja ne mainokset tulee näkymään, että kaikki varmasti tietää, mitkä firmat siellä on mukana. Ja sitten mä oon suunnitellut vielä sellaisen henkilökohtaisen vetoomuksen meidän katsojille niistä, että he käyttäisivät mahdollisimman paljon niin kuin näiden firmojen palveluksia, jos se on vaan mahdollista. Joo, ja elikkä siis ensimmäinen sähköauto jokkiksessa. Ei. Sä sanoit, että lähdetään esittelemään autoa. Mullakin on yksi juttu. Mä oon aloittamassa semmoista ryyppäämisharrastusta, että jos siellä on yksityishenkilöitä tai firmoja, jotka tahtoo tukea sitä mun harrastusta, niin mä lupaan painattaa T-paidan, jossa näkyy sitten jokaisen tukijan nimi tai firman nimi.
Ja me tehdään, ja tuottaja tekee siihen kaikkensa, että kuvataan ne ryyppyreissut ja saadaan vähintään 200 000 näyttökertaa. Mitä vittua sä rupeet vesittämään mun? Sä voit tehdä oman videon tosta. Ei toi vesitä sitä. Toi on niin. Ihan helvetin hyvä tähän samaan niin, no. videoon. Mun pitäis mökki laajentaa. No niin. Ja sitä paitsi, tässähän nyt on sekin kysymys, että kun nämä kaksi herraa ja se yksi herra siellä kameran takana, niin mähän, kun he lähtevät sinne jokkisreissulle viikonlopuksi mukaan, niin mähän joudun heidän ryyppäämisen siellä rahoittamaan. Mm. Koska ei he muuten siellä viina. Mm. Jännä nähdä, että kumpi saa enemmän, Henri vetoakseleita vai minä viinapulloja. Mä luulen, että sulle lähetetään nyt pontikkapulloja. No niin, todennäköisesti, hyvin suurella todennäköisyydellä jompi kumpi näistä kahdesta autosta. Kilpurista. Kilpurista on se, mistä se auto rakennetaan. Siellä on varmarimallin P-kadetti. Tiedät mikä on? Ei mitään kuin sumppi. Sä puhuit eilen monta kertaa, enkä mä muista enää sitä. Niin. Mikä tää on? Se on DAF 66 kautta DAF Volvo 66. Volvo? Niin. Tätä on vähän purettukin täältä jo. Tästä kun potkastaa akselit oikein reippaasti eteenpäin ja voimamoottori tonne alle, niin ai että. Ai, se olisi pahasti mätä. Tostahan voisi rakentaa ihan tieliikennekäyttöä. Niin vois. Mutta tällä ei projekti olisi. Jos siellä on tosiaan yrityksiä tai yksityishenkilöitä, jos on oikein pinkka kunnossa, niin mikäs siinä? Miksi et sä myy tuota Mersua pois ja käytä niitä rahoja? Niin kuin lisäksi siihen vielä. Saisit oikeasti jos sitten. Mä myyn Mersun pois, niin mun pitää maksaa velat pois. Ja sit jää vielä vähän velkaa. Niin totta, joo. Ja vain voitto kelpaa sitten. No joo, olisi aika nolo alkaa tällaista projektia tekemään. Sitten se on ekas mutkassa ihan paskana se auto. Ekassa lähdössä, ekassa mutta. Tai sit se jää siihen. Mutta toisaalta se olisi ihan vitun hieno, jos me saataisiin vaikka joku pääsponsori tälle, niin. Ja sen mainokset olisi tuolla pohjassa. Niin, tiedätkö, että niin. Vittu, kun mä oon mennyt 12 kertaa katon kautta ympäri, niin se jäisi vielä. Ja sit tuottajat zoomaa siihen. Eikös jollekin Tysonin vastustajalle, niin sehän myi tuolta nyrkkelytossujen pohjasta mainoksia. Okei, no niin. Ne näkyy varmasti. Esimerkiksi. Hei, nyt lähdetään hakemaan pakettia, mutta älkää unohtako tätä jokkisjuttua. Jos kukaan jotain yhteyttä, mä muistutan uudelleen seuraavalla videolla. Ja sitä seuraavalla. Joo, ja siis mä haluan vielä äskeiseen sellaisen lisäyksen, että mä en ole rakentamassa sitä autoa. Että tässä projektissa on mukana mun parempi puolisko, ei Mika eikä Antti, vaan rouva. Ja sitten hänen veljensä, joka vastaa kyllä sitten kaikesta tästä auton tekniikasta. Hän on siinä niin kuin niin sanotusti ammattilainen. Täällä on jo kuulustelun pöytäkirja. Niin on. Henri ei tätä paremmin näyttää missään. Selviääks mun kaikki vasikot? Tässä on, että haluaa vaan selittää omat jutut, mutta niin, tässä on tuo näköjään selvitetty. Kaikki muut paitsi on. Jännä nähdä, ne on nyt silimiesten ne paketit aina vähän sellaisia jänniä, mitä ne lähettää. Niin. Siis jos ne yllättää jollain. Siis se paketti vai itse sisältö? Sisältö. Mutta ne paketit jos te joutuu sitten niinku, te olisitte jossain isossa jutussa mukana. Me ollaan setämiehet. Niin vielä jossain muunlaisessa, niin puhuisitteko työ muiden päälle? No ei tietenkään. Antti puhuu sanan näkisilmistä. Mä vaikenen. Me käydään nyt hakemaan Mikan kanssa paketit. Tiettäkö, siis jotenkin vähän, kun tuossa oli tuollainen nuori tyttö, niin se sitten sanoi, sullehän sanoi Toiviainen, niin kuin sun paketissa lukee. Ja mulle sanoi setämies Henkka. Jotenkin tuli vähän sellainen olo, tässä lukee siis tässä paketissa. Niin, että se ei muuten ole. Ei oltu tuttuja mistä. Jos täällä on jotain tulista, niin käynkö hakee piimää? No otan. No käy hakee. Jogurttia vai piimää? Jogurtti. No niin, mä arvan. Mulle jogurtti. Onneksi kysyä. Miten se Anna? Piim. Longa. Kohta on varmaan Henri Hallin piha täynnä kaikkea romua. Niin on porukka siis vaasareita ja niin. Taka-akseleita ja vaihelaatikoita. Mm.
mä haluan, että ne, jos siellä niitä firmoja on, niin et nyt työ ymmärrätte sen, että tässä ei ole kysymys mistään, että joo, että anna sä mulle 1000 euroa, niin mä laitan tarran auton kylkeen, vaan siis se, että kyllä tässä aika paljon saa niin kuin mainosarvoa takaisinpäinkin. Osta tarraa lähtenyt vanipaketti. Avataanko eka? Avataan eka. Mä sanoin, mä että on pipoja. En mä löytänyt puukkoa. No rassi kun rassi. Rassi kun rassi. Vanha reikä. Varmaan tulee jes. Meinaatko? Tuohon laatikossa. Ainahan se tulee, kun me kuvataan. Niin on, se on jo. Hei, täällä on muuten jotain tuotteita. Tiedätkö mitä? No. Nää on mulle. Joo, ne on sulle, joo. Mä oon tilannut nää. Eikö siellä ole mitään muuta? Ei täällä mitään sipsiä. Mikä toi? Eikö toi ole sipsi? Eiku tää on chili. Mikähän tää on? Onks tää joku habanero? Eikö niitä pitänyt lähettää meille joku sipsi? Me tultiin tänne sitä varten. Tää on mun tilaama. Mä oon luvannut maksaakin nää. Siis niinku... Niin, kaikki muutkin tilaajat on luvannut. En sillä, että niinku, se olisi mitenkään poikkeuksellista, mutta... Ei voi minkään. Ei voi minkään. Nyt yritän oikein lukea viimeisin viesti, mikä sieltä on tullut. Kun mä ymmärsin, että... Tästä viimeistään näkee, että jos joku meinaa, me ollaan suunnittu. Mitä helvettiä? No, osta tarra. Se on tässä. Osta tarraa lähettä. No niinpä onkin. Eipäs nyt pyydät heti anteeksi. Eikä kun... Ne on lähettänyt ne yhtä aikaa laittanut väärän. Toi on pitänyt tulla sulle ja toi on pitänyt tulla... Toihan tulikin mulle. Sä avasit mun paketin. Tää on sun nimellä. Vittu, niinhän se kävikin. Mä katon vaan, että sä ostat tarralta. No mut missä se yksi paketti sitten on? No en minä tiedä. Etkö sä sanonut, että on postissa joku paketti? Joo, mutta se oli sitten tämä. Siis mitä helvetti? Stage 1, stage 2 ja stage 3. Ei. Tää on kato... Joo. Onkohan täällä jokaiselle oma sipsi? Onko sulla hivakaskin joku paketti vai minkä takia nää on? Joo. Ei, kun tässä on erilaisia näitä. Niin, no niinhän me sanottiin. Mitäs tää? Onko täällä joku? Ei oo. Mutta onkohan täällä jokaisessa niinku 3 ei. Sipsiä? Ei. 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 Mistä sä tiedät? Chili PPC on tehnyt itse tällaisen... Kyllähän tässä olisi muuten mitään järkeä, että ykköstake kaksi. Onko täällä mitään ohjeita? Kaikki. On. Hei arvon setämiehet. Huomasimme, että suorititte hiljattain kanavanne toiseksi viimeisen tulisen haasteen. Se oli kolmanneksi. Joo. Nyt on ainutlaatuinen tilaisuus suorittaa sen jatkoksi kolmanneksi viimeinen tulinen haaste. No niin. Hot Chip Challenge by Chili PPC Bros. Raaka-aineena käsin kuokittu luomuperuna ja todella herkulliset käsin tehdyt chilijauheet. Kanavaltamme löytyy myös video sipsien valmistamisesta. Se vinkki tulee varmaan tohon noin. Ensimmäisenä vetäkää käteen. Harska. Avatkaa stake 1 laatikko ja syökää 1 sipsi per setä. Kun suut ovat tyhjänä, alkaa 5 minuutin polttaa, kun siihen me ei lähde. Ei. Heti oikeastaan sen verran, että me ei aleta mitään 5 minuuttia venailemaan, vaan me aloitetaan. Heti siellä polttojen jälkeen avatkaa stage 2 laatikko. Syökää 1 sipsi per setä. Kun suut ovat tyhjän, alkaa 5 minuutin polttoa. Ja sitten sama homma 3. sipsis. Voittaja se, joka syö koko setin ja käyttää maitotuotteita ja muuta neistä vasta viimeisen polttojen jälkeen. Tasapeli sattuessa päättäkää voittaja oman harkintanne mukaan. Pitäkää hauskaa. Ei vitussa, miten? Me mennään töihin ja mahat kipeät sitten. Ei tostu maha kipeät. Ei varmaan tätä itse tehtyjä sipsejä. Siis nytkö me tehdään tämän? Ei tässä varmaan, siis ei kai tässä vaihtoehto. Tehdä seuraava video joskus tästä. Ai niin, nyt aukastiin nää. Niin. Any last words. Niin on vielä noin pieniä. Onpa jännä. Hauska. Hauska. Siis tää on hauska. Ei vaihdetaan, anna mä tuun sille puolelle kamerat. Sä osaat pitää, mä oon nähnyt. Vittu osaan mä pitää. Siis nämähän on vaan hämyyksiä, ei varmasti oikeesti mitään erityisen tulista. Vittu, kato paljon tuosta jauhetta. Sitä saa ripotella pois. Niin siis saa. Sehän on puhaltaan. Puhalla Henri vähän niin pois. Mutta ei mene sitä 5 minuuttia. Saanko mikä toisen hanska? Eks? Oliko siellä vaan yksi? Joo. On nuukia jätkiä. On nuukia jätkiä. On kyllä tosi nuukia. Tää on ihan älytöntä, miten mun rupee tulee kuolaa suuhun. Niin, kun sä himoit sen tässä. Eikä kun siis se, että kun mun tekee niin pahaa. No, maistetaan.
Tämä on itse asiassa ihan hyvän makuna. Eikä ole mikään älytön polte ainakaan tässä. Onhan. Siis hyvä rapea. Rapea sellainen. Ja sitten on sellainen polte, mitä on niinku jossain kaupan niissä. Sellaiset niinku flaming hot joku. Sipsejä myydään. Eli ihan siis pussissa myydään. Mutta on tuo samalla... perunan maku tulee niinku niin öljyspaistettu peruna. Kyllä. Ei ole mikään paha. On tuo aika. Pistää tuo polttoaika jo pyörimään. Ja toi nyt vasta. Mutta ei ole mikään paha. Siis on sellainen, eikö ole niitä, onko ne Doritoksen vai minkä ne? Sano onhan sinä, minkä ne on. Paskaa perkele. Hyi. Mitä myydään ihan jossain Prismassa ja Sittarissa? Täytyy molempia maailmasta aika paljon. Siis mä en tarvis yhtään tulisempaa enää. Ei tarvi. Ei tarvi tulisempaa, mutta ei tää ole mikään haaste vielä tää ekasipsi. Onko näitä tulos niinku ihan myytäväksi? Täh? Onko näitä tulos ihan niinku myytäväksi sinne? Koska tää on ainakin tää ykköstaso, niin... Tää on mulle niinku ihan maksimi. Mä pystyn... Ei oo maksimi edes Henri. On. Mä pystyn vielä tän niinku... Tälleen saa ripotella. Hei, meidän pitää nyt odottaa, että tämä menee kokonaan ohi. Okei. Tämä oli se 15 minuuttia. Okei, eli nyt pidetäänkin. Mikä 15 minuuttia? 15 minuuttia. Okei. Ei tässä ole ja sitten otetaan seuraava. Sitten vasta seuraava, koska meidän pitää tämä polttoaika nyt käsitellä. No, se. Käsitellään nyt. Tai tunti. Mutta siis tätä voisin syödä silleen, että tätä olisi jossain ihan kulhossa. Haista perse. Kulhossa ja katot elokuvaa tai ahastuvilta. Ehkä joku hyvä dippi voisi tasoittaa tota. Joo, siis kyllä joku... Joku raikas. Ei, nostan ne siellä lattia. Raikas dippi. Tässä ei kerrota... Hei, onko nyt muka jo sen aika? Mikä tää lajike on tässä? Kun sä annat sen mulle. Oli semmoinen kuin Blue Congo oli ainakin niillä yhtenä perunalajikkeena. Nyt rupeaa sattua jo tänne. Voi sattua heti. Hetikö? Joo. Mutta jos se sattuu heti, niin se on psykosomaattista. Se on täältä. Tämän mä pystyn. Mutta kyllä mä uskon, että tämä menee ja sitten menee vielä se seuraavakin. Ei me. Mä luulen, että tämä on sille ovella tehty, että tästä on hyvin pieni askel ylöspäin nyt. Mä tekisin sellaisen, että sitten sä lähtisit ihan takkiaankin viimeiseen. Mutta se olisi sitten sellainen, että lähtee jalat alta. Mä en tekisi sille, että se on niinku puolessa välissä se kakkonen, ykkösen ja kolmosen puolessa välissä. Ei. Sen pitää olla vaan pikkasen ykkösen yläpuolella. On kiva mennä sit töihin. Maha kipeä paskat housussa rynkyttää, siellä menee 8. Miten eroaa normaalista työpäivästä? Ei miten. Maha ei kipeä. Niin. No nyt on varmaan mennyt se 5 minuuttia. Onko? No kun tää 4,5 minuuttia näyttää tää. Ei! Tässä on huomattavasti enemmän tulisuutta, mutta vielä peruna pääsee esille vielä. Ainoa, mikä tein itse, niin samalla kun mä olin tuossa suuhun, niin mä hengitin nenän kautta sisään, niin mulla meni tuosta tuommoinen vasempaan sieraimeen tuollainen jauhokönti. Sä muuten olit oikeassa. No. Tää ei oo paha. Tää ei olisi muuten paha, mulla meni sieraimeen. Mulla meni vasempaan sieraimeen. Mutta tää... Mä luulen, että seuraava. Mut on tää siis pahempi kuin se eka? Ei oo. Mulle on. On. Varmaan niillä on mennyt sipsit sekaisin. Meidät se, että oli helpompi. Tai siis niinku... Et ne on sekoittanut vahingossa jonkun... Et, niin joo. Tiedät, se vahingossa mennyt. Ei. Vittu, mä en muu... Onks tää ykköä vaan kakkoa? Kyllä tää tekee mulle ainakin, niin tää polttaa jo huulia. Tää. Tuo äsken ei polttanut huulia. Tää ei oo semmonen, mitä haluais enää syödä samalla kuin... Tää on se perse. Kattelee. Se maku vittu. Ai ai ai. Perseen maku. Perseen maku. Mielenkiintoinen. Rupee tuntuu kurkussa semmoinen kuuma. Joo, siis kyllä tää polttaa eri tavalla. Joo. Tykkäsin tosta ekasta kyllä, että sitä voisin ostaa vaikka. Aa, ottuu mahaa. Pienenä pussina. Ota välihuikka. Tekis mieli avata jo. Älä aukase. En. Eli jos me saadaan tää suoritettu, niin lähetätte pipot sitten. Joo. Otan punaisen. Täällä onkin sitten tämän väristä sipsiä, että Ei. Tietää heti, että Ei. Se on sitten helvetti irti tuossa tasolla 3. Ei.
Ai ai, sattuu maha. Kato miten hieno värin, näkyykö siinä miten hieno värinä tää peruna? Peruna itsessään. Joo, kato. Se on Blue Congo, mä tiedän. Joo. Mä oon perunamies. Multi ja Stage 3 välistä. En pysty. Mä ylitin itteni nyt jo. Sä kyllä ylitit itse, kun sä otit vielä sen ensimmäisen jälkeen. Joo, ja mä en ottanut vielä piimääkään. Piinaa? Ei saat, ai ai. Mulla tulee varmaan ihan just paskaa lentää, ihan vitusti. Kontsaa, kontsaa. Kontsaa lentää. Ota tosta toi kaivon kansi pois ja sinne vaan. Joo. Rykäset. Minuutti on enää polttoaikaan jäljellä. Tämä on ehkä mun kovin suoritus. Tämä on kyllä kova suoritus. Että siis se, että Henri ei luovuttanut ensimmäisen jälkeen, vaan otti vielä toisen. Mun mielestä se on kova juttu. Mitähän tuo liikkuminen auttaa siihen, että suuta polttaa ihan hirveästi? Se, joo, se on siitä hyvä, että siirtyy pikkuhiljaa masuun se polttaa. Eikö nyt on mennyt jo? No niin. Ei vittu, et sä oot. Otetaan. Ei. Ei tekisi mieleen enää ottaa. Ei tee. Ota nyt ensin. En ota. Maista. Tää olikin yllätys, että... Tää oli... Kuten mausta tulee mieleen palannut ranskalainen. Siis semmonen, tiedätkö, kun sinne pellin reunalle jää niitä pikkasen palaneita. Ota, ottakaa. Nyt saattaa tulla kontsaa, mä yritän pierasta. Heikka Pierasen, me oletaan oksittamaan. Mä sanoin, että se on varmaan... Tää oli muuten hyvä. Tässä on semmoinen juttu, että se on varmaan tunti ja sit on maha ihan vitun. En mä usko, ettei tuu maha kipääksi. No okei, okay, piimät ja kaikki valmiina. Ai ai. Ja työpäivä. Jos tätä tulee sille, niille myytäväksi, niin kannattaa. Tää on semmoinen, minkä pystyy niinku suorittamaan ihan... Uskon, että monikin. Nyt polttaa. Ihan vitusti kieltä ja suuta. Ai ai. Tää tuli vähän ehkä puun takaa. Mä ajattelin, täällä on yhdet sipsit. Meniks polttoaikaa? Ei oo mennyt. Niin Antti peilas. Antti taas peilata. Mä varmaan joo. Ai vittu, mun pitää mennä istumaan. Sattuu ihan vitusti maha. Mä en anna enää nykyään. Kivulle valtaa. Oh, ai ai. Se on paljon siitä kiinni, jos alat psyykkaamaan itselle sitä kipua. Mä pitää vaan silleen uskotella itselleen, että ei ne ole pieniä väristyksiä maassa. Sokeri auttaa. Auttaako? Auttaa. Minä vielä. Miten menee näin hitaasti nyt? En mä tiedä. Näetkö, kun sokeri auttaa ihan saadaan. Näköjään. Tämmönen makeus. Sehän vaan kiihyttää varmasti. Niin. Jännä nähdä, että jos sitten häviäjä joutuu syömään Jessen kanssa sen... Monta paitaa tossa? Monta oot tilannut. Työ saatte maksaa. Sitä mieltä, että saa maksaa muuten noin paidat. Just sen sanoit, että sä maksat ne itse. Joo, mutta mä muistinkin yhden jutun. Minkä jutun? Nyt on mieleen. Mä ostin meidän ne... Mitkä? Ei ollut paha. Pukkakin on ryhmäiseksi muoto, jos ei... Mitä jossa? Lue ääneen. Mä katson kuvaa, videot. Jaa! Jaa. Suosikein. Ai, nyt ai. Vähän helppo. Siis se ei tullut missään vaiheessa. Tietysti jos se tulee myöhempään, niin sitten se kestääkin pidemmän. Joo. Se varmasti tuossa kotona. Mulla ei muuten kyytiä kotiin. Ei kun mä tulin autolla. Sun ei pitäisi tiistaisin vielä juoda. Se lähti tiistaa. On.